mittainen startup-ohjelma, jossa korkea-asteen nuoret on pyörittäneet omaa yritystä. Learn by doing, tekemällä oppien. Tämä learning process on lähtenyt siitä, että te olette ideoineet, te olette suunnitelleet, te olette oppineet käytännössä, teitä on arvioitu ja tänään te olette sitten SM-finaalissa ja parhaita teistä palkitaan. Tässä hetkessä mä tiedän, että kun tullaan haastattelemaan teitä teidän oppimisprosessia, niin te olette oppinut valtavasti. Ja mun mielestä se on se tärkein asia tämän startup-ohjelman aikana. Mihin kaikki MY-toiminta muutenkin perustuu? Oppimiseen ja siihen, että sä oot matkalla ja sä oot voinut ottaa ne sun omat taidot ja valmiudet ja vahvuudet käyttöön, keksinyt uusia ideoita, vienyt niitä pidemmälle. Ja tänä päivänä puhutaan paljon itsensä työllistämisen taidoista ja mun mielestä nyt tänä aikana me ollaan niin kuin ajankohtaisemmassa teemassa kuin koskaan aikaisemmin. Se toimii sillä tavalla, että tuossa tulee Moikka! Tervehdys täältä vanhasta ylioppilastalosta. Me ollaan täällä näin katsomassa, kun 10 yritystä kilpailee apurahasta. Ja mitäs muita palkintoja teillä olisi? Sitten on EM-matka sinne Amsterdamiin. Ai on jaa. myös yksi palkinto. Joo. Eli kertokaa minuutista teidän liikeidea. Okei, eli me ollaan siis nyt menoksi me tarjotaan aktiviteettipalveluita senioreille ja meidän palvelut koostuu 2 osasta, eli me tarjotaan retkiä ja sitten myöskin kerhotoimintaa. Ja tämä kerhotoiminta tapahtuisi liikunnan, kulttuurin ja sitten käsitöiden merkissä, eli periaatteessa sellaiset kattokäsitteet, joiden alle me sitten rakennetaan erilaisia kursseja ja erilaisia kerhopaketteja. Ja me tuotaisiin nämä palvelut niiden senioreiden luokse, eli esimerkiksi palvelukoteihin ja senioritaloihin, jolloin meillä on silloin jo valmis yhteisö siellä. Ja mikä meidän vielä niin kuin agenda tässä on, me pyritään vahvistamaan sitä yhteisöllisyyttä, poistamaan sitä yksinäisyyden tunnetta, saamaan sieltä yhteisöstä muitakin seniorikavereita ja niin sitten myöskin tuomaan näitä aktiviteetteja sinne, että niistä aktiviteeteista tulee rutiineja heidän arkeen. Ja meidän slogan on, että vieriväkivi ei sammaloidu. Kyllä. Hieno idea, lämmitti kyllä sydäntä. Miksi te perustitte kyseisen ryhmän? No, meidän mielestä tämä meidän yritys tarjoaisi ratkaisun tällä hetken yhteen meidän mielestä semmoiseen inhottavimpaan yhteiskunnalliseen ongelmaan, eli tähän vanhusten yksinäisyyteen. Et se oli se meidän että me haluttiin tähän vanhukset ottaa meidän kohderyhmäksi, meidän asiakkaiksi, kun me mietittiin tätä yritystä. Ja palvelutaloissa resursseja leikataan jatkuvasti, eli esimerkiksi yksityisissäkin palvelukodeissa niin näiltä palvelukodin henkilökunnalta periaatteessa leikataan koko ajan niitä resursseja siihen, että heidän tehtävä on pelkästään hoitaa niitä, eikä tuottaa heille mitään niinku syytä elää siellä, vaan he tuottaa vain ne peruspalvelut siihen arkeen. Sitten viimeinen kysymys tähän näin, että miksi teidän pitäisi voittaa? Periaatteessa ilman tätä apurahaa niin me ei pystyttäisi lähtemään vielä aloittaa tätä meidän liiketoimintaa, koska me tarvitaan lähtörahaa siihen, että me voidaan lähteä niitä pilotoimaan näitä meidän retkiä, koska se maksaa jonkun verran ja me ollaan vielä ensimmäisen vuoden opiskelijoita, niin koulua on vielä hetken aikaa jäljellä. Mun mielestä tällä meidän yrityksellä on ihana tarkoitus. Niin, et sen takia. Moi, mun nimi on Peppi ja tässä on Laura ja tässä on Emma. Ja yhdessä me ollaan Valkoi. Valkoi tarjoaa lahtelaista taidegrafiikkaa. Tällä hetkellä meidän kanvaasi on teepaidat ja topit, mutta myöhemmin tulee olemaan myös muita mahdollisia pohjia tälle taiteelle. Meidän jokainen mallisto on erittäin rajoitettu erä. Meille kerrottiin tästä koulussa tunnilla, tästä mahdollisuudesta. Ja sitten meille heräsi villi idea kaikkien 3 päässä, että voisi lähteä tekemään jotain villiä ja jotenkin tuoda esille sitä omaa taidetta. Ja me alettiin puhumaan sitten tylsällä matikan tunnilla, että miten me voitaisiin sitä tehdä. Ja sitten me päätettiin, että miten olisi vaikka teepaidat. Ihmiset on pakko pukeutua johonkin, eikö teepaidat on ihan hyvä. Valittiin sitten ne meidän kanvaasiksi tähän alkuun. Et se oli sellainen kokeiluhalu ja se mahdollisuus tehdä jotain villiä, mikä ei liity omaan alaan, koska me ollaan tosiaan insinööriopiskelijoita. Niin se oli niinku se meidän potku tähän. Me voidaan voittaa, koska
meidän idea on originelli ja meillä on kyllä kasvaa paljon isommaksi kuin me ollaan nyt. Mikä oli teidän nimenne? Jisa Kreus, moikka, ja Mobile Qstä. Okei, terve. Kerro minuutissa teidän liikeidea. Minuutissa meidän liikeidea. Ideana se on se, että ei tarvitse enää jonottaa ollenkaan. Eli meet liikkeeseen, saat sieltä vuoronumeron, mutta otatkin sen virtuaalisena, niin sitten sä voit lähteä ulos sieltä liikkeestä ja sä näet koko ajan sun puhelimesta, että mikä siellä on se kyseinen numero siellä liikkeessä. Ja sitten kun se näyttää siltä, että se on lähellä sun numeroa, niin sitten sä menet takaisin sinne liikkeeseen ja pääsetkin suoraan palveltavaksi. Toinen puoli tästä on se, että sä voit ottaa sen vuoronumeron jo vaikka kotoa. Eli sä menet sinne nettisivuille, otat sen vuoronumeron, näet paljon siellä on jonottamassa ihmisiä, päätät meetkö heti vaikka vai vähän myöhemmin, jos siellä on paljon jonoa. Miksi te perustitte kyseisen idean? No siis idea lähti ihan siitä, että meillä on tiimistä 5 henkilöä. 2 heistä tulee Kiinasta. He tuli tänne Suomeen ja oli heti sitä mieltä, että pääsi ehkä Kelaan asioimaan sun muualle, niin sanoi, että eihän tää jonottaminen toimi, että tässä ei ole mitään järkeä, että me jonotetaan täällä ja istutaan sisällä. Mä oon ollut pitkään jo samaa mieltä ja ihmettelen, että meillä ei ole ollut tämmöistä systeemiä. Mä olin aivan innoissaan tästä ideasta ja sen takia lähdin mukaan. Joo, toihan tekisi asioimisesta paljon helpompaa ja nautinnollisempaa. Niinpä, että sun ei tarvitsisi oikeasti olla aina siellä liikkeessä sisällä, vaan sä voisit tehdä jotain muuta sillä väliin. Just näin. Tässä on tosi hyvä potentiaali. Eli oikeasti on tosi toimiva, yksinkertainen liikeidea. Ja kun me saadaan tää käyntiin, niin mä oon ihan varma, että se tuo niinku myös yritykselle ja sitten totta kai sille asiakkaalle niin paljon lisäarvoa, että sen takia meidän pitäisi voittaa. Kyselyssä tuossa viime vuodenvaihteessa kysyttiin nuorilta ja nuorten työnantajilta, että minkälaisia asioita työelämässä arvostetaan. Työnantajien puolelta arvostetaan sitä oikeaa asennetta. Toivon nuoret, että te olette tämän startup-ohjelman aikana saaneet ja päässeet tai oppineet tuntemaan itsenne. Te olette saaneet ehkä olla monenlaisissa tilaisuuksissa, tilanteissa, joissa te olette joutunut haastamaan vähän sitä omaa osaamista peliin. Vuorovaikutustaidot, ne nostetaan esille joka paikassa. Teille diginatiiveina tai melkein diginatiiveina internetin käyttö, kaikenlaisten sähköisten viestimien käyttö on hyvinkin luonteista, mutta tarvitaan myöskin niitä vuorovaikutuskeinoja tulla toimeen erilaisten ihmisten kanssa. Ja viime kädessä kuitenkin ne diilit tehdään face to face ja sillä tavalla, että osataan puristaa kättä sille reippaasti.